seuraavas minä siin tänään mä teen jälleen Robloxi. Ja mä lähden Dragost yhtä sinne Process-messes. Mä se kannattaa. Mutta kun Snake on. Sieltä se on mun limitmap. Niin mä oon Greatin Birdie. Niin okei. On mun pole parkuuri nyt. Okei. Okay. Ja kuit ei tiedä, kelleekä mä teen hetkellä, siis. Mä teen yhden väga tavallisen tyypika nimekä Matsika. Kuit ei tätä tunnette. Niin. Okei, okay, nyt mä olen seis. Oxygen tulip. Kunakin yksi se obsidialle. Palamutinta. Mutta provin Facebookissa. Play new. Asso vaan. No, näet vielä. No, kun te näette siitä. Mä panen takaisin, kun se alkaa. No. Nyt me olemme sinses. Sillä panemme kurvalle. Alkamme parkuurimaan. Mä olen sen suht osa mitte väga. No, suva ikatas. Oh, nice. Uus osa vähän on. Lõpuks tehti see valmis. Olemme uuden menkuuko takaisin. Jaa. Okei. Siinä on mitu tyyppi. Milläkin perusta. Jaa. Tekäli kun mulla ei lääkää. Mä olin chop. Joku kun alla. Mis lased siin kuulee? Ära kuluta. Kuul on sul vaja. Täh jälle.
nice. Kui te tahate siia hüpata, vajutage shifti. Siis hüpake, siis vajutage X tähte. Ma korraga hüpake ja vajutage. Kui tahate siia, siis täpselt samamoodi. Oh, laser! Seal. Oh. Ma tean, kus te olete. Üks läks üles, ma arvan. Oh, ei läinudki. Jälle. Nüüd on vale taga. Sa pead nagu õigel ajal seda tegema. Okay. Nice. Suht easy oli. Ma tapan end ära, ma olen nii väilus. Või tegelikult, kui siin saab snaipida. Ah, mitte siin, seal üleval. Oksuva. Võtta, proovin uuesti. Ah, jälle mõõd. Tapangi end ära. Või äkki saab ühe killi siin. Proovin. Saige. Headshot bonus. Siin on tavaliselt hea snaipida. Neid, kes seal on. Jõudnud. Nii palju tüüpe, või? Mis tuled ette?
Ja, det er fint. Tulen kohan takaisin. Tulen takaisin Suomen kohan. Okei. Kusagel siin. On üks tüüp. Oh. Oi, oi, oi. Seal on mingi snaipa. Kuue eluga. Ok. Kukkusinkin maa. Teemme siis siitä ylävältä. Alle pähjut. Alleluja. Häkkär on takaisin. Miksi tyyppi ytläp, että häkkär on takaisin? Mä en tiedä kyllä kohta. Onko mä? Ota. Mä en tiedä. Se on siis. Eikä olla keegi. Siinä on tiimerit. Ylävalle. Tipo non schiera. Oh, ma ei tea, ma panen suvakalt. Ma ei tea, mis need on.